Seuraavaksi 354 Modi Sumu, Niina Närhi, Agiltiin Turku edelleen, eli 3 ATP-läiset putki tässä näin. Ja pakko sanoa, kun on niin hieno nimi tällä koiralla, tämä virallinen nimi, se on Vimmatun sievä Sumu Valo. Täytää nollavapaa erittäin hyvällä vauhdilla. Katsotaan mitä käy jatkossa. Nyt voidaan kolkutella siellä korkealla. Katsotaan vielä miten putkeen syöttö hienosti menee. Nyt sitten loppusuora. Tästä tulee hyvä aika. Sofi tippuvat kakkoseksi ja Emma ja Fanni kolmoseksi. Niina Närhi ja Modi Sumu seuraavana Agility Team Turusta. -2,70 alle Ihminen. Yhden neljäksi toista kovin pari tuon huippuradan jälkeen. Tulos, jonka tämä pari täytyy saada, on 34-33 ja sillä ollaan tasoissa tämän hetken johtajan, eli Niinan ja Taavin kanssa. Ja nyt vetää jännäksi 34-33, pitää tämä kova urheilija tekee vetää kohdille.